kaikki. LPS Marsa täällä taas. Mä oon saanut uuden petsin. Ja joo. Jos ootte ihmetellyt, että miksi mulle ei ole tullut videoita, se johtuu ihan vaan siitä, koska mulla ei ole videoideoita. Niin joten laittakaa please tähän kommentteihin, että mitä videoita mä voisin tehdä. Mut ei please mitään maideita, koska sitten mä en pysty jotenkin editoimaan niitä ja sitten ne on ihan tylsiä ja niin. Mut joo, ei mulla tässä muuta ja mä oon saanut tän uuden petsin tällaisen. Mut joo, laittakaa videoideoita. Ja vielä toinen asia. Kiitos 66 tilaajasta. Niitä on tullut jo niin paljon, siis mä en voi uskoa. Ja juu. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa, moikka!